No niin, eli tehdään sillä tavalla, että kun mä en nyt ole ihan varma taas sen, koska shorts kannattaa tehdä vaan, jos tekee jotain about minuutin tai jotain, yleensä alle tai jotain. Ja sit mä nyt ajattelin sit, kun mä taas pahoilla teillä ollaan, niin on tässä tälleen vähän reissussa tälleen näin tälleen ja mä en tiedä. Mä mietin, jos pitäisikö aina tehdä sellaista kuin sitä tai tätä tai tämmöset, mutta niinku pitäisikö tehdä nyt keskittyminen huokuu kyllä tosi runsaasti, mutta tässä on niin paljon kaikkea se ei kuitenkaan ollut tarkoitus, niin miten voi saada porttikieltoa, vaikka käyttäytyy aina hienosti ja no niin, eli bear with me. Mä tiedän. Jos mä pyydän anteeksi vallaskin. No niin, aiheeseen. Eli on nyt liikenteessä. Tälleen ihan randomisti taas for no reason ja kaikkea tämmöstä. Eli ja oranssi. Niin joo, eli kävin tuossa kaupassa tolleen noin väliaikapisteellä tolleen ja kun etin yhtä yritän harjoitella Lidleihin menoa nyt tossa, niin mä yritän puhua vähän niinku se oli aina jotenkin siellä. Se vaan niinku tuhoaa omaa päätä silleen huolella, kun mä yritän, mä en koskaan sanois. Mä vähän aina silleen ihmeen salamyykkästi puhun aina sitten. Siinä menee vaan oma pää solmu, vaikka kuvittelee olevansa jotenkin tiiäks, jotenkin nokkela tai jotain silleen. Mutta tää on se tällaista se sitä miehen elämä on ollut, tiiäks. Aina on vaelellut jossain aina. Kaikki me tarvitaan huomiota. Mä teen sen tällä tavalla. Ei siitäkään sen enempää. Kotikonnun tie. Jos sä asuisit kotona, niin tää ois kotikonnun tie. Niin sit ois kiva tulla kotiin. Kun sen jo tuo kylttiniminen juttukin sen kertoo. Tie viittaan sen nimi. Niin nohan kaikki ne, ketkä kattoo, niin on tottunut tähän ja kaikki. Niin mitä mä nyt tänään? Niin portaat kiinnostaa elementti, niin niissä jotenkin aina tulee heti olla, että nyt kamerat päälle ja kun se taidepökälle siihen. No niin, eli mä kävin ostaa tän myrkyn ja sit mä niinku menin kassalle tolleen noin siinä ja joo ja sit sit mä niinku joo se laittoi sen siitä tolleen noin, sit mä otin maksukorttia siinä tohon laitoon ja sit mä niinku joo että plussakorttia siinä, että tolleen mä ihmettelin vähän, että mites mä oon niinku huomannut, että ne niinku nehän painaa sieltä jotain nappia sit jotenkin silleen, jos ei oo maksukorttia tai jotenkin jotain. Kaikenlaista tutkimusta on tehty tälleen, kun ei uskalla suoraan mitään kysyä koskaan, niin kukaan jotain hikistä taloa haluaa katsoa. Nyt voi nähdä jotain liikennettä, jotain yllättävää. Upia ajaa kohta kännissä pyörältä sisäpiiritietä. Nyt tossa on tommonen roska ja sit muuten pakkapyyhkästys. Joo, sit mä menin siinä ja sit mä olin silleen no, sitten mä otin vähän kuulokettakin pois silleen, koska kuka nyt jaksaa ottaa asioinnin vuoksi erikseen kuulokkeet pois, jos käyttää kuulokkeita. Niin sit vaan niinku sit se jotain sanoi siitä olleen, sit mä olin, mitä sit oli vaan, että
hän jäi ihastelemaan sun pipoa niin tolleen noin, niin se on niin hieno ja hänkin pitää tollaista talvisiaineen. Mä olin silleen, aha, okei, joo, ja rupes hymyilyttää vähän silleen, että uskalletaan jo hymyilläkin ihmisille, vaikka niin saa ja pitää. Noniin, että joo, ja sit siitä vaan tolleen. Se oli taas semmonen hauska, näissä on aina samat draaman kaarit tietysti näissä tarinoissa, että ensin hirveät alustukset, kaikki epämääräistä ja tollasta, että nyt varmaan tulee jännää. Joku puhuu sulle lauseen sitten. Tervetuloa kanavalleni. Jännittäviä kohtaamisia. Olisi aina kiva, kun nää sais niinku kameraa silleen tai jotenkin, mutta sitten taas sehän just vähentää se kohtaamisten saantia, koska moni pelkää kuitenkin. Näin, ja joo, täällä seikkaillaan ja arvontakoneisto siis arvoi tänään Kontulan meille. Mä oon esittänyt sen jossain, mutta jos sä et sitä oo kattonut, koska se on sisävideo, jotkut ei kato niitä, mutta koska sä pikkukuvasta näet, että on ulkona, niin tämän niminen arvontavehje, täällä on paperilappu ja sit mä teen näin mä teen täällä aivan uskomattomasti, heilun täällä tälleen, mä heitän tuohon maahankin vaan silleen. Se on voinut hajoa, mutta mä en välitä. Mä oon oppinut eräät Itä-Helsingin pojat, että kaikki tavarat, uuni ei kiinnosta. Just tulee lapsia kuulta etäisin. Niin tosiaan, että tässä ihan rauhassa puhutaan sivistyneellä kielenkäytöllä ja rauhallisesti ja näin ja pääsee jonnekin, no joo, lähtisellä sisäpäin. Semmonen juttu, joo. Katsotaan mitä arvontakoneisto. Mä etin sen Lidlin vielä, jos mä löydän, mutta sit jos hermot menee, niin sit mä vaan arvoin uuden paikan. Kotiudutaan milloin huvittaa. Hei voi mitään. Mene sinäkin Lidliin. Ja ota makupussi mukaan. Ulkona on kylmä. Pipo päähän. Karvis tarkkailee. Tarkkailen. Sammuta video.